miettiä, uskaltaako tonne edes mennä. Ja oudon näköistä porukkaa. Mä mikä Batman oo? No mikä? Mä oon Super Doris. Ai jaa. Ai se onkin sellainen. Joo. Pitäis tänne maksaakin? Pitää. 14 euroa. Mitä sillä rahalla saa? Ihanaa. Katseltavaa. Mut kaveri sanoi, että se päästää mut sisälle. Okei. Okay. Onkohan se käynyt jo täällä? Kukohan sun kaveri on? Batman? Okei. Okay. No, mun pitää tehdä soitto kuulee. Batman-puhelu. Onko se semmonen laalo tonne?